Kalle, tervetuloa Jymyn jäljille. Ensimmäinen tehtäväsi on selvitä pelkästään lähiseudun antimia hyväksi käyttäen. Yksin. Itsesi kanssa. No, ainakin seuraa hyvä. Tätä voi syödä. Mä oon Kalle Lamberg, koomikko. Sehän on sellaista siistiä sisätyötä, että siinä mä seison ja viihdytän ja välillä käyn kamera edessä näyttäytymässä. Mä halusin haastaa itteni. Saada selville, että kuka mä oikeesti oon. Mä annan ihan just periksi. Nälkää! Sittenhän mä tajusin, että eihän tää oo tän näköinen. Jaha. Uusinta otteluaika. Kalle, sut on diskattu. Hei, nää löytyi kaikki tästä lähialueelta. Tässä sanotaan lähialueen antimet. Ei oo mun vika, jos te ootte epäonnistunut tehtävänannossa. Fiksut pärjää aina.